contact the janitor if you need to get through. Broken? How many dead ends can this place have? We need to find Ahti. I should find the others. There's no Ahti. Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lumps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Gotten in here too? All right. Let's get cleaning, she said. Cock it. Thank you.
Suomenlahden itäosa aluksi Kaakon ja etelän välistä tuulta. Yöstä alkaen lounaistuulta 3-8. Suomenlahden länsiosa, Pohjois-Itämeri, etelän lounaista tuulta 5-12. Ajoittain noin 14 sekunnissa. Illalla suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 4-10. Hyvä näkyvyys. Selkämeren eteläosa 6-10. Hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoista merenkurkku ja perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3-6. Hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 11. Kotka rankki 16 astetta. Yhtä tuntuva näkyvyys yli 20 km. Kalvoja on 15 selkeää. Eteläkaakko 4 tuntuva yli 20. Pokassään 17. Kaakko 3, melkein selkeä, yli 20. Russarö 18. Tyyntä, vilvistä. Uuttö 18, etelä 3, melkein selkeää. Tyyhä 17, kaakko 4, selkeää, yli 20. Kotka Sangrö 20, tyyntä, selkeää, yli 20. Pärke 19, kaakko etelä 4, melkein selkeää, yli 20. Rauma 6, Jaskari 16, lounas 5.
Monta kerran runon lausui hän. Mysteerin sen syövereissä vietti elämän. Alla synkän valtameren varjois vaeltaa. There's something up ahead. Do you see it? Samma på svenska! Hei, kör! For a Finn, holidays holy. Ahti? Did you miss me? Did you have peace in your sock? Yes. No. Bark, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Did that really just happen? Of course it did. He gave me his cassette player. It'll get me through the maze, huh? The janitor always has the keys.